Hei, Brian, mikä tää kaupunki on? Ei, musta tuntuu, että me ollaan Porvoossa. Sale, oot säkin ennen ollut täällä? Shoutout matkahuolto. Tää mysteerimatka on ihan hullu. Elikkä me hypättiin bussiin tietämättä mihin me mennään. Sä saat valita, että haluatko mysteerikylän, mysteerirannan, mysteerimetsän vai mysteerikaupungin. Ja mehän tultiin tänään mysteeri Porvooseen, joten katsotaan mitä Porvoolla on luvassa meille. Mikä toi koiran nimi on? Joda. Moi Joda. Monta porvoolaista koiraa sä tunnet? Ainakin Jodan. Me ollaan muuten ekan kertaa Porvoossa. Hei, tervetuloa. Mä en ikinä käynyt Hai. täällä aikaisemmin. Se on Juus. Pienet korjaukset. Tykkääkö? No, älä Ei viitsi, hitto. älä Nyt me mennään J.L. Runebergin kotiin. Tää on joku porvolainen museo. Jos mä oon rehellinen, niin mä en kyllä tiedä kuka on Runeberg. Eikö sitä edes sitä torttua? Onpa tää kaunis piha. Tervetuloa leikkimään aikuisen vastuulla. Mä voin ottaa vastuun. Kiitos. Lähteekö enää? Hop, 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 hop. Sä pistit siihen. Yksi askel. Hei, come on, mitä? Lightweight. Joo, tänään me koketaan teille tuttuun tapaan. Mä olisin halunnut kiivetä tonne. Joo, ethän kiipeä tikapuolelle. Ees kerran sitten. Runeberg chillas, kattokaa tätä kämppää. Pick it up, pick it up, pick it up. Siis tää on ihan musavideomesta. Se nauttii, kattokaa tätä jätkää. Okei, nyt me ollaan Postimäessä. Kohta näette, mitä me tultiin tänne tekemään. Tää mysteerimatkan juttu on kyllä hullu. Miten tää toimii? Sä heität sen tonne. Ei! Hoi! Se oli 0 pistet. Lähde himaan, broidi. Tuu takas. Oh, päks mä voitin. Rompa, sä tiedät, mitä se meinaa. Hei, nähdään. Pitäis matkustella enemmän. Niin Tiedätkö, pitäisikin. Suomen sisällä. Sen takia kansi ottaa toi matkahuollon mysteerimatka, koska tossa on tehty kaikki niin helposti. Brody, sä vaan hyppäät bussiin ja seikkailu alkaa. Ja nyt me saavuttiin joen rantaa syömään. Meillä on perinteisiä valkosipulia etanoita. Kippis. On hyvä. Laivan kyyti ja... Aina kun sä lähdet kaupungista, tärkein juttu mikä on ostaa sun tyttöystävälle tuliainen. Kenen muija ei muka tykkää pehmoleluista? Tää lähtee emännälle. Hän tykkää varmasti. Ei tää! Ei on se. moi! Okei, mitä te ootte mieltä? Tuleeko mun tyttöystävä iloiseksi? Eikö meidän pitäis lähteä kohti himaa? Robba, miten me päästään sinne? Venä, aina mä tsekkaan tässä matkailun appista. Se lähtee sieltä torilta. Tää appi näyttää, miten me päästään sinne. Nyt on meidän aika lähteä takas Helsinkiin. Robba, tulisitko Porvooseen uudestaan? 100%. Hei, musta tuntuu, että mun pitää ostaa itselleni uusi mysteerimatka. Muistakaa, nää tapahtuu 1.7. ja ne voi ostaa matkahuollon nettikaupasta tai sovelluksesta. Näkemiin! Ciao.